Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me esitellään teille erikoistyöstökone nimeltä Vierintäjyrsin kone, millä koneistetaan kartiohammaspyöriä. Ja tää on todella erilaista hommaa kuin normaali koneistaminen. Mä tiedän koneistamista aika paljon ja mä oon ollut koko päivän aivan pihalla. Täällä on kaikkia sanoja, mitä mä oon ikinä ennen kuullutkaan, mutta musta tuntuu, että mä alan pikkuhiljaa ymmärtää tätä hommaa, eli erittäin mielenkiintoinen ja opettavainen video. Tämä video on tehty yhteistyössä Atakersin kanssa. He etsii työntekijöitä, koneistajia muun muassa tämmöisille koneille ja paljon muillekin. Mutta tämä video, perehdytään tähän. Voidaan näyttää vähän myös muita menetelmiä, miten näitä hammaspyöriä Atakersilla valmistetaan. Ja otetaan tähän osaavammat kaverit kertoon tästä, koska kuten sanottua, mä oon aika pihalla. No niin, ja sitten ryhdytään töihin. Meillä on tässä Ari ja Karri, koneen käyttäjät, ketkä myös opettaa mua ja Anna, että mitä ihmettä se tapahtuu. Me ollaan aika pihalla molemmat tästä. Mä voin jopa myöntää, että mä oon täysin pihalla näistä hammaspyöristä, erityisesti näistä kartiohammaspyöristä. Mä en tiedä noista termeistä mitään. Lauri oli jopa niin pihalla, että se on saattanut puhua joskus rattaista. Joo, eikö toi ole tärkeää? Polkupyörässä on hyvä. Joo. Polkupyörässä on hyvä. Ei puhuta rattaista edes siellä kommenttiboksissa, ne on hammaspyöriä. Joo. Mut tässä nyt on tää päivän sankari, mikä pitäisi onko tää työvaiheen nimi niinku viimeistely vai? Hammastus. HPG-hammastus on tarkka nimi. Joo. Mutta tää on kuitenkin onhan tätä jo aika paljon hammastettu. Se on hammastettu pehmeänä, mutta tää on HPG-hammastus. Niin HPG-hammastus. Niin, viimeisteluhammastus. Joo. Kyllä. Joo. Mut idea on se, että tää on hiiletyskarkastu nyt. Juu, kyllä. Kuinka paljon siinä on materiaalia, mikä on karkastunut? Nyt on kyllä, täytyisi olla lämpökäsittelijä paikalla. Joku pari milliä varmaan joo. Ja idea on se, että nyt me otetaan niin vähän materiaalia pois, että se on edelleen karkastua se, mitä sitä tulee esiin. Joo, että hiilet riittää niin sanotusti. Hiilet riittää, hiilet riittää sillä. Eikä homma varmaan heittäisi tuonne koneeseen kiinni. Kyllä. Joo. Ja jos toi hiiletyskarkaisu kiinnostaa, niin sitten on meillä video. Mä voin linkata se tuonne kommentteihin. Joo. Siinä on vähän isompi hammaspyörä. Mitä tää muuten on, kun on toi, eikö toi ole lautanen tää isompi kappale? Joo. Miksi tätä sanotaan? Pinioni. Pinioni ja lautanen. Joo, se on se. Tehdäänkö noita lautasia tällä samalla koneella? No nääkin lautaset on tehty tällä koneella, mutta pääsääntöisesti tehdään tappikoneilla ne. Ja jos mietitte, mikä on tappikone, niin se on tämmöinen perinteinen työstökeskus. Ja miksi se on tappikone, niin totta kai sen takia, että siellä on tämä tappi, mikä poistaa materiaalia. Eli tappi on ihan perus tämmöinen teränpidin, missä on sitten nämä kovametalliset työstöpalat, mitkä sitten poistaa sitä materiaalia tässä tappikoneessa. Ja näillä tehdään ihan tätä rouhintaa, mikä on ennen karkaisua, sekä myös tätä viimeistelyä karkaisun jälkeen. Ja siihen tarvitaan sitten tietenkin erikoistappi, koska se on karkastua metallia ja koitetaan tehdä tuommoinen erikoinen muoto. Ja jos tämä kiinnostaa, niin mulla on tästä eri video tästä tappikonehommasta. Mä linkkaan se tuonne kuvaukseen, kuten taisin jo aikaisemmin mainita. On ihan hyvä ja mielenkiintoinen video ja iso hammaspyörä. Onko siinä joku syy, että tämä Vierintäjyrsin kone toimii paremmin tähän pinioniin? Tää vaan toimii paremmin tähän pinioniin, koska se kumminkin kestää jo paljon kauemmin toi hammastus tuossa lautasessa, että miehittämätön kone tekee niitä, niin se on ihan järkevä. Niin joo, se on totta. Tässä on paljon vähemmän materiaalia, mitä pitää poistaa. Joo. Tämän pitää olla koko ajan miehitetty, että vaikka se pyörii tossa, niin sitä täytyy koko ajan vähän vahtia. Joo, kyllä. Ootko koska viimeksi tehnyt jonkun ison mokan tällä koneella? En kyllä nyt muista ihan. Et edes muista? En muista montako viikkoa. On kyllä niin isot ja hienot koneet, että niissä ei kyllä paljon... Niistähän oppii, kun tulee työstä. Näinhän se on. Mutta tosiaan tääkin on semmonen kone, että tekemällä vaan oppii. Joo, ei näitä ole. Onko se ikinä ollut tappikoneella töissä? Ei, en ole. Onko täällä henkilöitä, ketkä on ollut molemmilla vai onko tää niinku ihan... Juu, tosi paljon on ollut molemmillakin. Että sitten yleensähän se on ollut niinku tuolla läppäyksessä ja pehmeähammastuksessa ja sieltä sitten tullaan tähän kovahammastukseen. Että se on ollut se polku aina, että siellä niinku oppii noita kuvioita siirtelee. Joo. Niin, että se ei ole niin tarkkaa kuin tää sitten. No tää tarkentuu täällä loppuvaiheessa. Vähän ennen tuota porttia. Joo. Sitten vielä juostaan perään niin. rälläkän kanssa lopuksi. Kyllä. No ei sentä.
Tässä on ihmisiä, ketkä on ollut tappikoneella ja vierintäjylsin koneella töissä, niin kummalla tykkää olla enemmän? Onko siinä semmoinen selkeästi, kaikki tykkää enemmän näistä vai meneekö se 50-50 vai? No kai se tappikone on sitten se kuitenkin, että tässä on aika paljon sitten tätä kaiken maailman jumppaa, että tää on niin, tää mekaaninen systeemi tässä, että tässä on, no kuka tykkää mistäkin, mutta Niin. tää on monipuolisempi kuitenkin mun Niin, jos mielestä. tykkää käsitöistä, niin sitten on enempi Niin, tässä hommaa. nimenomaan. Ja sit jos Tässä on tykkää kaiken vaan maailman. ihmetellä, niin Juu, valokuvausta ja Juu. kaikkea tuossa tulee, että Jos tuolla teipillä suojataan, onko se joku Toi, laakeri? se on kierre. Kierre, niin. joo, se tulee herkästi tuo putkessa sitten jälkeen. Joo, Ja, niin koliseekin. niin, Se onkin aika on hieno periaatteessa kierre. valmiina, kato. Joo. Joo, se on valmiina siinä ja tosiaan niin hän käy sitten hiomakoneella vielä ja oikein kokoiset holkit otetaan siihen. Siinä on monta asiaa. Asennetaan tänne tavallaan samoista pinnoista, missä se on sitten käytössäkin. Juu. Laakeripinnoista. Kyllä. mitäs toi pussi suojaa? No tässä on tätä kirkasta pintaa jo, niin ettei se tule naarmu. Ei se tässä haittaa, mikä on karkastunut. Niin. Tuleeko se Suojasu- niinku tästä pinnasta nyt kiinni tonne? Juu. Joo. Kyllä. Paljon toi nyt painaa tästä tää hässäkkä? Ei se paljon oo. Se on tuolla konearvoissa sen näkis Niin. muutama 100 kiloa, Joo. ettei tää on aika pieni tälle koneelle. Sitä on aina 2 miehen homma vai pystyy? Ei oo, kun mä oon tässä on koulutusvaihe, niin Aa. mä nyt autan Karri, kyllä tää yksi mies tän tekee. Että, Niin tää on tavallaan ainoa tapa oppia tää, että on tässä niinku sitten kyllä, kaksin niin kautta se alkaa sujuu kaikilta osin. juu, kyllä. Pidä hetki siinä, mä yritän kääntää tosta toppari. Ai jaa. Toi painaa niin paljon. Okei. Toppari paikalleen. Ne tarkoittaa stoppari. Siinä on se, että se, kun tehdään koitoksia, että se on samalla kohtaa, kun keskelle haku alkaa. Että se on niin kuin periaatteessa jo lähellä. Se käännetään aina se stoppariin toi. Siinä on sorvattu semmoinen lovi tuolla. Se on nyt toinen tavallaan just tää niinku tässä suunnassa oikealla Joo. kohdalla. Joo. Onko se myös niinku on se tietenkin näkee tuosta ton onko sillä väliä tuolla tavallaan tällä kulmalla kanssa. Niin tää pakkoa se on, kun se tossa on. Joo, mä niinku äsken Joo. käänsin sen, että Niin se joo, on tossa kohdalla. Tää on oikein haaste mulle. Mä koitan ymmärtää kaiken tästä tänään. Saa nähdä onnistuuko. Mitä Hanna veikkaa? Niin? Et kun on video kuvattu, niin ymmärretäänkö mitään? Ihan varmasti. Meillä on kyllä niin rautaisia ammattilaisia tässä, että me voidaan kysyä ihan mitä vaan. Mikä on Arin veikkaus? Kun me katsotaan tää yksi, niin ymmärretäänkö me sen jälkeen, mitä tässä tapahtuu? Ja niin meinaat, että ohikävelemällä oppii tää homma. Niin, no ei sillä Ei lailla, oppi. että me osattais tätä tehdä, mutta me niinku ymmärretään, mitä tässä No tehdään. toivottavasti nyt Ne. jonkun verran Se on ainakin kuitenkin. meidän tavoite. Ja katsojat kanssa ymmärtää Mm. suurin piirtein. Joo, ja tässä on tärkeä vaihe taas niin kuin kaikissa näissä hommissa, että toi kellotus, että tuossa on tommoset niin kellotusruuvit, millä Joo. Kellotetaanko tuolla nyt tavallaan niin kuin pyörähdysakselin keskipistettä? joo, sitten koska jos, jos ei se ole paikallaan, niin sittenhän se hammastaisi sen ihan niin kuin, vaikka ne hiilet pois Joo. sieltä, kun se ei tulisi niin kuin tasaisesti. Joo. Sitten. Ja siinä on vaan tuollain ruuvit, millä sitä pystyy liikuttamaan. No ruuvit on juu apuna siinä, ettei Joo. tarvi hakata. Joskus aina hakataan tietysti kuparivasarallakin, Joo. mutta nuo ruuvit on ainakin isoissa pinjoneissa niin tosi hyvät. Joo, no siinähän se onkin. No tohon tulee varmaan just vähän näppituntuma, että minkä verran sitten tarvii kääntää Juu, ja kyllä. tekemällä kanssa. Kyllä. Liikuttaako toi niinku sitä laakeria sit, mikä tukee ton noin ruuvit, että se on noiden ruuvien varassa? Se on ohjausta, Joo. kaulan ohjausta siinä. Että itse asiassa tämä käy sitten vielä hiomakoneella, kun äsken taisi olla virheellinen. Eli tämä menee kumminkin hiomakoneelle vielä. Koska esimerkiksi tuostahan jää niistä ruuveista, kun kiristetään, niin jäljet. Niin näähän käy lopullinen mittahan, tehdään sitten vielä hiomakoneella. Joo. Siellä Hautalassa tässä tapauksessa. Joo. Niin joo, noin menee tosta läpi suoraan tuohon kappaleen pintaan. Niin, Joo. ne painaa siinä, kato. Joo. Ne oikeat mitat sitten siellä. Ja Onko siinäkin, se on, Fermattiko se nyt oli sitten se Joo. hiomakone? ja siinäkin on pikku työvara sitten. Siinä on työvara, joo, Tätä kyllä, varten, kyllä, kyllä. Ja oliko se, että näitä oijottiin tuossa puristimella joskus sitten sen lämpökäsittelyn jälkeen? Joo, se on se ensimmäinen vaihe tuossa, että se on Joo. tosi tärkeä kanssa, että no helpompi vähän sorvailla kuin suoriin. Se on vähän isompaa akselia, mitä me ollaan oijottu puristimella. Täytyy ehkä sittenkin tulla joskus tekee video, Joo. vaikka se on sille hauska. Se ei ole ihan näin monimutkaista. Niin, kyllä,
kyllä. No sekin kyllä taitolaji, ei sekään niin ihan heti onnistu ekalla Ei. Mitä mieltä Karri on tästä työvaiheesta? No pitää olla kyllä tarkkana, että se saa just sitä siihen satasen sisään. Joo. Niin, onko se 100 sisään pitää olla? Juu, Se on aika tarkka, joo. Varsinkin noin isossa halkasiassa. niin. Eli puhutaan 100 millistä. Se ei saa mennä tällä yhtään, että kun toi mittakello koskettaa siihen pintaan, niin sen pitää 100 millin tarkkuudella pysyä sen pinnan samalla kohtaa, kun se pyörii. Ja se on todella vähän näin isossa kappaleessa. Ja se oli jo aika pyöreäksi tehtykin, että Kyllä. se on nyt että se olisi oikeeta sen verran. Joo, ja siinä on se edellisen kappaleen, kun viimeistely on tehty, niin 2 terää on otettu pois ja Kari laittaa sitten tähän rupavaiheeseen ne takaisin tietysti Joo. sinne. Että ennen kuin viimeistely laittaa sen viimeistelyn lastuun, niin se täytyy käydä tarkkaan nuo terät läpi, ettei siellä ole. Jos siellä on vähänkin kulunut terä, niin se tekee naarmun ja se näkyy koitoksessa. Se on se niin kuin pahin vihollinen meillä, se naarmu. Jotaanko se huonot terät pois? Joo, tuossa on noin 2 Joo. otettu siitä edellisestä, mikä tuossa äsken oli. Niin se laittaa nyt sitten, kun rupavaiheessa ei ole merkitystä, mutta se viimeistelylastu, mikä on 2 kertaa kauemmin menee kuin ne rupalastut siinä. Että se on niin sanottu viimeistelylastu. Näkeekö sen sitten niin helposti, että mikä terä on ollut huono, kun tuossa Ei on se, aika monta se tuommoisella aluspalalla tai tuommoisella kokeillaan ihan, että siihenkin tulee se tatsi kyllä, että Joo. jos se vähän tökkää, niin se on armu varmasti. Tätä et tappikoneella se käy sit kone mittaa vaan missä se on ja siinä ei tarvitse kellotella. No joo, se on en ole tosiaan siinä ollut, mutta se on just semmoista niin. Ja sittenhän näitä koitoksia on tosiaan virtuaalikoitoksiahan tehdään paljon. Tuossahan on toi mittakoppi, että mitataan ja sitten tehdään virtuaalikoitoksia. Eli kaikkia pyöriähän ei tehdä näin. Joo. Mut siinä on koordinaattimittakone, mikä käy vaan... Niin, joku tossahan on se mittakoppi Joo. ihan vieressä, että kai sielläkin varmaan kannattaa poiketa. Joo. Ja joskus suunniteltu, mulla on sellainen vanha venäläinen manuaalisorvi, mitä joku asiakas kehoi, että millä on tehty kappalettaan niin pyöreä. Niin mä Okei. joskus mietin, että pitäisi tehdä semmoinen joku uusi sorvi ja sitten ihan vanha ja katsoa kummalla tulee pyöreämpää. Pyöreämpää, niin. niin. Mittaan koordinaattimittakoneella. Ja sitä oikein itse pysty mittaamaan. Niin, just. Onko noin kovametalliteriä vai Juu. Joo. Ja ne on aina välillä käy palanvaihdossa sitten. mihin kovuuteen toi on karkastu toi pinta? Mä en kyllä osaa sanoa siihen. Mitä nyt hiilityskarkaisu Niin. tulee? Se vaatii erikoisen palan, että kestää noin kova. Kyllä. Mitäs tämmöisen vanhemman koneen huolto onnistuu? Mutta tässä on aina semmoinen huoltoseisokki kesällä sitten, niin silloin on noita ainakin suodattimet ja öljyt, että Niin, tässä ei tähän paljon muuta tarvia. ei paljon muuta ole tarvinnut. Nyt on kappale kiinni ja palat kiinni. Miten tämä kone niin kun tarkkaan ottaen toimii? Mitä nämä kaikki esimerkiksi tässä? Tämä näyttää tekniseltä. Siinä on se, siellä on tosi kova veto päällä tuolla että niin se hydrauliveto päällä, että Joo. kappale pysyy paikallaan. Että. Niin tää on vähän niinku reikätunkki tässä. Juu, Jos siinä oli aika iso se kierre, mistä se sitten tulee mutterilla kiinni. niin on juu. Ja nyt niin Kari nostaa sitten, nythän se on semmoinen, että täytyy ruuvia nostaa aika paljon, niin sanottua ruuvia, mikä tuo sisällä on, niin että jos se nyt vanhasta merkistä menisi tonne, niin sehän menisi päin tietysti, kato, kun se edellinen kappale. Nythän se ruuvia on nostettu, että se pääsee tonne lähelle ja taas lähestyy uudestaan siihen syvyyteen, hammastussyvyyteen. Niin onks, mitä se ruuvi liikuttaa tässä näistä? No sitä, kuinka lähelle noi terät tulee tonne, kun se ajaa tuohon eteen. Niin, Lähestyykö se täältä päin? Joo. vai? sieltä joo. Joo. Joo, sieltä päin. Joo. Joo. Se on toi, mikä ton nimi on muuten, missä nämä työkalut on, mikä pyörii? Teräpää. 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 Sitten on eri kokoisia teräpäitä Joo. sitten. Tässä on aika paljon tämmöistä spesifiä. Tää poikkeaa kyllä täysin tavallisesta tavallaan työstä. Sitä on ihan oma Kyllä, maailmansa. ihan oma maailma, kyllä. Kaikki on niinku sillä, että joku semmonen ruuvilla vaan sit, mutta mikä on ruuvi ja missä se on. Niin. Nyt mä ymmärrän, Niin, että susta aivan. kuulostaa nää. Vihdoin tänne asti piti tulla, niin sä haluat ymmärtää. Sun täytyisi joskus tulla tekemään asetus tähän, niin Varmaan Niin. tarvitsisi, päästäisiin tulisi joo. puolet vielä lisää asiaa. Tuossa kun Aivan. noita mittoja ruvetaan laittaa, niin Niin kato se stoppari, jos mä en olisi kääntänyt sitä, niin tää terähän olisi voinut vaikka osua suoraan tuohon hampaaseen, Joo. jos ei se olisi ollut just kohdalla.
Niin nytkö me vähän oikaistaan, kun meillä on sarja menossa, että siellä on tavallaan jo... No toi toppari Joo. auttaa siihen, että ollaan paljon lähempänä, kun haetaan keskelle, eli haetaan molemmat kyljet siitä niin kun nyt ruvetaan syventämään pikkuhiljaa. Nyt mä laitan se pyöriä ja tästä pikkuhiljaa syventelen, sitten mä alan katsoa milloin se ottaa, että kummalta kyljeltä. Sitten se kumpi ei ota, niin mä alan kääntää sinne päin. Sitten kun sekin ottaa, niin sitten mä laitan sen puoleen väliin ja syventelen taas niin kauan, että molemmat ottaa. Ja merkataan samaan tussilla aikaan. sitten, että se on varmaan keskellä, se on se lähtökohta. Tääkin on ihan tällainen käsityöllä ja sillä näppituntumalla. Ja sitten vaan plaani alkuun ja se lähtee hammasta. Manklaamalla. Mitä kaikkea tästä, mitä kaikkea kulmia ja asetuksia tässä on ylipäätään? No joo, mä ajattelin, jos sä tulet tässä tekemään on sen yksi asetuksen joskus. mitta. Tosta säädetään yksi mitta ja tosta säädetään toinen. Ja sitten tonne laitetaan mittapalaa väliin ja katsotaan se kallistus. Sitten tuolta takaa, no näytätkö sä P-mita ja kartiomita? Niin tässä on vielä kartiokulma tulee. Sekin konearvoista katsotaan aina mikä on kartiokulma ja sitten tää P-mitta, kun siellä on työkaluja, niin lasketaan se laskennallinen P-mitta. Tarviiks nää itse laskea nämä mitat, mihin nämä tulee, vai tuleeko nää jossain, joku tietokone laskee ne jostain ohjeita? No meillä on ohjeita, mutta sitten täytyy tietysti katsoa minkälainen holkki siihen tuli ja me lasketaan ihan tuohon paperille se ihan perinteisesti. Onko monimutkaisia laskuja vai onko se vaan kertoja yhteenlaskua? Yhteenlaskulla vaan. mennään. Ei tarvi osata Alle mitään käytin. geometriaa Ei ja tarvi. trikonometriaa. Joo. Et vaikka matikka hirvittäisi, ei tykännyt koulussa, niin tässä ei tule hirveitä kalvosulkeisia. Mä oon sanonutkin, että mä tuon laskutikun, kun mulla on semmoinenkin joskus ollut, niin mä laskutikun, jos tarvii tarkkaa laskea. Niin. Tuolla vaan käännetään tätä kulmaa. Joo. Joo. Hartiokulma ja täältä sitten tosiaan toi P-mitta ja sitten oli se, minkä Karri sanoi äsken tuo takana toi taukulma. Tau ja Tää. sitten delta. Toi on Sitten tau ja toi. tuossa on delta. Ja sitten kippaus tuolla. Kauan tuossa Ja- yleensä, jos tavallaan tulee, niin kun vaihdetaan hammaspyörätyyppiä kokoon, niin kuinka iso homma toi on laittaa nämä kaikki No kohdalle? sanotaan, että se tommonen asetus siis olisi 2-3 tuntia, jos Joo. ihan lähdetään niinku hakee terät ja Joo. tekee nämä kaikki. Ja sitten mä näytän vielä, ei tehdä vielä mitään, mä näytän vielä tän, että mitä täällä on täällä. Siellä vähän varmaan öljyä kyllä. Vähän öljyä tuolla. Mä en viitti aukasta, kun siellä on hydraulikka päällä, mutta tässä on niin sanotut diffipyörät. Eli se asetus alkaa sillä, kun vaihdetaan diffipyörät. Ne on konearvoissa Joo. ja ne laitetaan sinne ja sitten vaihdetaan tähän noin, tää voi pysähtyä. En mä viitti aukasta, mutta tässä on No, kumminkin siellä on samanlaiset. tässä on niinku jakopyörät. Joo. Eli tää määrittelee montako hammasta siinä kappaleessa on. Joo. Tietenkin, että se on sama määrä. Ja tää sen tekee sen muodon, niin kuin toi diffipyörä sen muodon. Joo. Eli toi on siinä kuin tähän asetukseen, että tässä on aika paljon, Joo, että ei välttämättä ei tarvitse mihinkään kuntosalille lähteä. Ja niin, tää on ihan mekaaninen kone, tuolla ei ole mitään servomoottoreita, mitkä pyörittää noita, vaan ei. ne vaihdetaan välitykset joka kerta oikein. Muutamaan hammastuskoneeseen on tehty se, että pystyy kääntämään niin kuin tuolta taulusta. Joo. On modernisoitu pikkuhiljaa näitä vanhoja koneita. Mutta noita ei ole vaihdettu missään mihinkään servoiksi noita, mitkä näitä pyörittää. Joo, ne ei. vaihdetaan aina vaan Ei, no. rattaat, että se on silloin jämpti. Joo, uudemmissa koneissa sitten kyllä on. Joo. Että Voitte kommentoida, jos haluatte semmoisen niin oikein turboversion tästä, missä kuvataan koko 3 tuntia. niihin tuu tekee se Vähän asetuksen. tuu tekemään asetukset. Tehkää nyt tähän ekaan videoon, mennään niin syvälle, että saadaan valmiiksi tää. Mutta ne on nyt edellisen Juu. kappaleen jäljiltä nyt ollaan sarjan keskellä, eli Joo. nyt tää ei ole eka kerta, niin No niin. tää on vähän erilainen tehdä. Ja Joo, et nyt vaan katsotaan just se, että tavallaan otetaan takaisinpäin, että ruuvia, Joo. ettei törmää toi. Että. eli kun sitten nyt otettu se, paljon tuosta nyt otetaan lastua? Se lähti 104,87 5 on mennyt 147,40, niin semmoinen 1,5 milliä. Niin, mutta suunnilleen varmaan 5 lastua on tämmöisen pinjonin Joo, et just se on nyt niinku se 1,5 milliä liian syvällä, että otetaan takaisinpäin. Niin, sit se ottaisi törmäis, Joo. kun siitä on lähtenyt jo se No ihan, 1,5 joo, milliä. niin paljon ei lähde kerralla. Joo, ei. Joo, ei. Joo. Näin, mutta kun lähdetään hakemaan kohille. Jei. Joko sä hyvin luotat Karriin tässä? Joo, kyllä tässä kohta voidaan vuoroon mennä jo. Niin. Että on ollut motivoitunut kaveri.
Siinä on joka toinen on sisäterä ja joka toinen on ulkoterä. Eli toi sisäterä kuperaa hammastaa ja koveraa sitten toi ulkoterä. Ja toi on tärkeä silloin kun se asetuksen tekee, että ne terät on sitten ne on tässä vuosien varrella joilla joskus sattunut olemaan vähän niin kuin eri kohdassa, niin sen tietää miten käy. Voi ei. Se tietää remonttia. Joo, nyt mä vasta älysin, että noihän on tosi ohuet noi palat verrattuna tuohon lautaseen. Joo. Että ne on niinku, että siinä on aika iso ero. Kyllä. Sitten tulee aika tömähdys, kun on. Joo. Siinä kuitenkin kone on niin tukeva, että pala sit väistää, ettei tää kone hajoa siitä. Niin. On näitä joskus hajonnut, mutta kyllä noi kunto on aina saanut. Joo. Tuo pehmeä hammastuksessaan tässä mallissakin justiin, niin siellä on aika kovat voimat kanssa. Et siellä se toppari on vielä tärkeämpi. Että. Se on ihan samanlainen homma, että siinä vaan pehmeämpää ja lähtee enemmän. Joo, ja siellä on erilaiset terät ja tosiaan isommat voimat siinä sitten kyllä on. Että. Ja jos siellä on joku virhe tullut, niin se näkyy kyllä tässä. Tää on yhtä aikaa teki hypnoottisen ja pelottavan Niin näköistä. on, niin on. No on erittäin, on se töks. No kato, nyt rupes savu lähtee. Joo. Koska lastua tulee jostain päin. Niin joo, se on ihan tuossa etunurkasta lähtee. Se on joo. Sitten karri kääntää coveralle niin kauan kuin ottaa sieltä. Ja Eli tää on sama juttu kuin joskus sorvilla, kun haluaa porata reijän, niin siinäkin tää Y-akseli, että mä aina katon, että nyt lahaa poran toi nurkka ja sitten niin kautta lahaa toinen ja keskelle ja sit sisään. Että tää on sama juttu. Sama juttu, joo. Tää ei ole vähän ihan niin selkeästi hahmotettavissa, kun molemmat tuollain pyörii, että siinä ei tavallaan ole sillain. Näkeekö sen tosta Karri siitä sun kohdalta tavallaan, miten se menee vai täytyykö se niinku odottaa, että se alkaa osua? No pitää vaan odottaa. No ei sitä oikein, ei sitä tästä kyllä hahmota joo. Ei. Mä vaan odotan, että mä kuulen, että se ottaa tai näen, että siitä justiinsa lentää lastiin. Mä voin kyllä tässä kohtaa sanoa, että jos on jossain muissa konestushommissa ja alkanut sillä tympiä hommat, että kokee sitä samaa, niin tää on ihan erilaista. Tää on monipuolista kyllä, että katso. Joo, ja ihan melkein alusta alkaisi kyllä mullakin opettelu, että mä oon ihan pihalla edelleen. Perusasiat kannattaa kumminkin käydä tuolla ammattikoulussa tai aikuiskoulutuskeskus tai tämmönen, niin. Mutta tää lähtee sitten ihan puhtaalta pöydältä sen jälkeen, mutta saa perusasiat kuitenkin noista oppilaitoksista. Mikä sua, Kari, kiehtoo tässä koneessa eniten tai tässä työpisteellä? No just se, että saa tehdä vähän enemmän itsekin, eikä tarvi olla jollain tietokoneella vaan koko ajan tehdä. Tai. Ymmärrän. Ei, tähän ei tule mitään ohjelmaa, että se vaan pistetään syöttö päälle ja se menee. Joo, kyllä. Vierinnän alkuun ja sitten lähtee sitten manklaamalla, niin kuin joku sanoo. Eikö se ole aina hypnoottisen? On siis, mä just meinasin, että tossa olisi niin hyvä tuommoinen satisfying video, kun toi vaan pyöris. Tää on vähän niinku takkatulilive. Niin, joo. Joo, ja sit vielä tää koneen ääni on todella miellyttävä. Tähän kyllä nukahtais. Kyllä sitä joskus itsekin ajattelin, että mitenkään ei kolise enempää, kun tänne tuli töihin. Katselin, että millä ne saa sen siellä. Joo. Se on todella tommonen smoothi. Lähdetäänkö sitä nyt syöttää sit sisään sillä, että se osuu molempiin? Ja. Joo. Siis mitään ääntä ei edelleen eikä kuulu, vaikka lähtee lastua. Pieni savu siinä oli. No nyt siinä ottaa molemmat. Joo. Se on jännä, luulisin, että olisi vähän enemmän sillä niin kuin Jyrsin kone, että tulisi semmoista räminää, mutta se menee ilmeisesti niin sillä sulavasti se teräsien kappaleen sit se sitten rämisi. Nyt se on siinä keskellä ja sitten vaan kovaa ajoa. Vierinnän alkuun ja Ovet kiinni. meillä on noi ovet on sillä turvallisuushomma ja tosiaan, että. Laitetaanko tää jonkun öljyn kanssa vai Ei. kuivan? Juu. Jotenkin hirvittää, kun se on niin lähellä ja lähtee pyöriin, että onko se nyt synkassa, mutta. Ja nyt Karri tekee se 2,5 syvennyksen tohon. Mitä se tarkoittaa? Muutenhan se ei ottais. Kato, kun se haki keskelle se avauskohdassa, niin muutenhan se ei ottais ollenkaan. Se olisi semmoista ilmalastua, niin kuin puhutaan. Niin nyt kun se syventää tuolla vierinnän alussa, kun se on vähän ylitte sieltä, niin sitten se rupeaa ottaa sitä 2,5 lastua. Niin kuin. Joo. Tota mun on vaikea hahmottaa, että puhutaan, että tää on yksi lastu tästä. Niin. Se on kun toi plaani menee sen koko matkan. Niin jo, että siinä tavallaan, että se rupeaa niin kuin puhdistuu koko hammas sitten. Joo, että se on tavallaan, että se yksi lastu, että sulla on vähän niin kuin syöttö päällä siinä koko lastuna, että se menee pikkuhiljaa syvemmälle. Niin se menee niin kuin manklaan. Siis se ei mene syvemmälle, vaan se
No toi teräpää niin kun nousee tonne ylöspäin sillä Niin. se on vaikea selittää. Niin se ei syvennyt mihinkään, vaan se syventi äsken sen Joo. ja sit se tekee niin sen Tässä vanklaamalla. Niin, eli toi etäisyys ei muutu, vaan se vaan toi terä... Plaani liikkuu tuolla. Plaani liikkuu. Joo, se menee joo, ylös tossa. joo. Sitten taas Joo. vierin alkuun ja taas uusi syvennys ja sillä Joo. lailla. Tää ei nyt syvene Joo. yhtään. Se syvennys siis ei oo. Joo. Liikkuuko se plaani tossa niinku ylös alas vai jollain pyöräliikkeellä vai? Siis tää plaani menee aina alhaalta. Me tehdään kun nämä on vanhempia Joo. koneita, niin tosiaan niin alhaalta ylöspäin toi Joo. vierintä aina, että se jotenkin tekee paremman jäljen. Joo. Ei, kun Uutenahan nyt se on just isolta tulee pienemmällekin, joku oikeakätinen isolta pienemmälle, mutta kun Joo. nämä koneet on aika vanhoja, niin me tehdään se sillä lailla vastavierinnällä aina alhaalta päin. Sillä ei ole merkitystä. Niin tästä näkee, tässä on toi taulukko äsken, kun mä laitoin sen, se oli siinä avauspaikassa, eli keskellä, kun mä hain siihen ne keskikohdat. Sitten mä laitoin sen alkuun, eli 165, ja nyt se lähtee toi mittari tonne ylöspäin. Joo. Eli tässä on niin kun tää laitetaan sarjassa meneen, niin tässä monta kertaa tässä kohdassa lähdetään vaikka syömään ja tullaan takaisin, niin se on ottanut sellaista. Se on joku, riippuu tietenkin koosta Riippuu, se voi olla No nyt puoli se on joku tuntia puoli tai tuntia niin, puoli suunnilleen. tuntia varmaan. Joo. Ja viimeistely on tietysti tuplat siitä, se on se Joo. tunti. Mutta Että- sitten valmistellaan tietenkin Joo. koitoskonetta, tuodaan siihen lautan ja Joo. sen kaveri tonne. Siinä on aika paljon kaikkea sitten. Joo. Et just tää yksi lastu on kokonaisuudessa, oliko tää niin 10 vai? 2,5 kymppiä, eli 2,5 se on kyljältä silloin vähän yli 10. Ja sitten kun tuossa on niin näitä yksittäisiä, että toi lastu, kun toi terä käy vilpaseen tuolta, niin se ei ole paljon mitään. Ei, kyllä tää aika hienoja kostaa. Juu, se on joku niinku tuhannesosia. juu, pieniä. Tää on kyllä hankala päästä tällainen, niin jos koittaa nopeeta saman tien päästä kiinni, tässä on niin eri sanastoja ja kaikki Joo. on erilaista. Juu, kyllä. Tää on kyllä tosi mielenkiintoinen. Juu. Siinä se nyt pyörii, mekin voidaan pitää vähän taukoa. Eli nyt kun se alkaa olla valmis, niin eikö sieltä lakkaa niin kuin lastu sitten tulemasta, kun se on tavallaan tehnyt sen koko Joo, liikkeen? kyllä. Et kyllä. sit tietää, että se on valmis. Juu. Et ihan sama juttu kuin vaikka sorvilla, että lastu loppuu, palaa vähän takaisinpäin. Alkuun, Niin. takas No, jos- vähän syvemmälle ja sitten tavallaan. taas läpi. Juu. Mut siinä vaiheessa tosiaan kun se plaani liikkuu, niin se ei silloin syvene, vaan se tulee sinne alkuvaiheen syvennys. Joo. Tekeekö se ton hässäkään itse vai täytyykö ne käydä napista ajaa? Se on niin kuin Ja manuaalikoneella. napista laitteella. Ihan manuaalikone siinä mielessä. Manuaalikone joo. Ihan ei ole lähtenyt koko pinta puhtaaksi. Ei, vetää. ei, sen takia niitä lastuja siinä otetaankin, että Yleensä vähän paremmin, mutta nyt on just siellä lämmössä varmaan vääntynyt vähän tai jotain. niin, Se lämpövääntymä lähtee on aina välillä niin se on tärkeää, puhtaaksi se täytyy aina Joo. ajaa. Siellä ei saa olla yhtään raakaa niin sanotusti. Joo. Niin, että siihen osuu, että kaikki kiiltää, mutta ei ole mennyt läpi siitä hiiletetystä pinnasta. Niin, jos siellä on tosiaan jotain, vaikka lämpövääntymä yksi on semmoinen. No, mä katsoin tuosta piirustuksesta, niin tässä on ainakin 3 milliä sitä hiiletystä. Okei, se selvisi sitten. Näkeekö se jotenkin, jos se menee läpi siitä hiiletyksestä, että se ei ole mennyt niin Mehän syvälle? taltioidaan tuonne Niin, koneelle. koneelta, mutta ei sitä siis näe. Merkataan mitenkään lastut sillä. ja siellä tulee sitten hälytys päälle, jos liikaa. Joo. Kone taakse ensin ja Nyt mä laitan sen menee alkuun, niin nyt tää lähtee tästä Joo. rullaa. Niin siinä se nyt laskee, joo. Pitkistä matkoista ei kyllä puhuta. Nyt se meni sinne alkuun, niin nyt mä laitan se taas tonne eteen ja pyörii ja sit mä syvennän se 2,5 kymppiä siitä. Joo. Nyt on sellainen tilanne, että me lähdetään lounastauolla. Tullaan takas, kun tää lastu on valmis. Onko siinä joku stoppari, että jos lounastauko venyy, ajaako se tonne johonkin päätyy vai? Siis se vaan pysähtyy. Se pysähtyy. Tai se, kyllä se pyörii, mutta siis Joo, se mutta plaani tavallaan pysähtyy. syöttö lakkaa, että Joo. se ei mene mihinkään ruuvin loppuun ja Joo. polaroi. juu, ja yleensä tällä kun lastu laitetaan, niin sitten lähdetään syömään. Joo. Rupalastut on nyt ohitte ja nyt tsekataan, että on tosiaan vaan niitä priimateräpaloja, ettei tule naarmuja. Tää on ihan tämmönen aistiperäinen, Tää on semmonen. että juu. käydään ihan niinku, näkeekö sitä edes vai pitääkö oikein kädellä käydä? Ei näe kyllä. Ei että täytyy sitä- käydä tunnustelemaan. Jotkut tekee sen kynnellä ja jotkut noilla mittapaloilla, mutta kyllä toi mittapala tai kallistuspala on paras siihen. Että Niin tässä näitä on tästä. siinä on ne kun vaihtuu uudet, Joo, vaihdetaan uudet terät, niin siinä ne odottaa sitten. joo. Ja kyllä sen kynteenkin tuntee, että ei siellä Onko sillä, että se niinku jos joku se tökkää, niin tökkää tai on karhea, ne tekee Joo. siitä niinku
semmoisen, että täytyy vaihtaa tai ottaa pois. Onko teillä Nimenomaan. kuluneita tässä? Tää menee tuonne terähiontaan tuolla sitten ja sitten laitetaan ne hyllyyn ja sieltä haetaan. Onko näissä mitään, ei ole mitään sellaista tuntimäärää, milloin ne vaihdetaan joka tapauksessa? Se on ajetaan niin kauan, että löytyy joku virhe. No yhteen kappaleeseen yleensä, jos lautanenkin tehdään, niin siihen vaihdetaan uusi aina. Ja näitä pinjoneitahan pystyy yksillä terillä tekemään riippuun, 5kin tämmöistä pystyy tekemään. Joo. Että jos rupeaa puolet olemaan jo huonoa, niin kannattaa hyvissä mieluummin vaihtaa niin kuin ennakkoon, Joo. kun liian myöhään sit se on hankala. Nämä terät menee sitten johonkin huoltoon vai? Joo, tuolla on terähionta tuolla toisella osastolla Joo. tuolla, niin sieltä sitten haetaan aina hyllystä terotetut terät. Löytyykö mitään? Joo, tää on ainakin taas. Käydään kokeilemaan, tuntuu Ei tässä ole sellaista niin selkeätä kuin välillä. Nyt se on vaan vähän semmonen karheamma tuntunen. Tää on hyvä periaatteessa. Välillä se sillä, että sen tuntuu, että se tökkää, että se on niinku rikki siitä, mutta se oli vaan vähän semmonen karheamma tuntunen. No ei siinä iso ero No kyllä ei ole. ookaan joo. Ja on tää kyllä liukkaampi. Joo, semmoinen se pitää olla. Monta kertaa sen näkee sitten tuosta pinnastakin kyllä, että sekin on aika hyvä nytten, että Joo. aika hyvät teräthän siinä on. No on kyllä kiiltävä. Ja nämä on periaatteessa samanlaisia vähän niin kuin sorvinpalat. Tässä on teräpidi ja sitten on pala. Joo, onko teränvaihdossa jossain käy Joo. sitten jossain virmassa ja Niin vaihtuu. Niin kun se loppuu toi pala, niin se vaihdetaan. Täällä ei sitä tehdä, että se on jossain muualla. Niin joo, nämä liikkuu tällä kokonaisuudessa. Niin, se lähetetään jonnekin päin maailmaan. Että yllättävän kauahan niillä sit kun tulee, niin tosi paljon tehdään, että ennen kuin uudestaan taas lähetetään. Että varmaan puhutaan kumminkin kuukausista. Ihmeen hyvin ne kumminkin kestää siinä. Tätä ei nyt tässä tarvitse mitenkään mittailla, tää on vaan varmistaa toi pinnanlaatu. Joo, pinnanlaatu on nyt ja sitten, että tosiaan on puhdas toi. On toi toinenkin vähän karhea, mä otan sen varmuuden vuoksi pois. Mieluummin näin. Uusi sarja ja laitettu asetukset tonne, niin mitataanko sitä sitten joskus välissä ennen vikaa laskua? No siinä niin kuin esimerkiksi lautasenkin ajossa on se, että sillä ajetaan aina tietysti kun on terävät terät, niin ensiksi se rupalastu ja sitten viimeistely. Että ei tehdä suoraan esimerkiksi valmiiksi. Joo. Ja aamuksi ei niin kuin yön yli jätetä, niin kuin, että aina täytyisi olla se yksi rupalastu ja viimeistely. Eli pelkkää viimeistelyä ei voi jättää aamuksi. Joo. Se ei ole koskaan hyvä. Se on vain vuosien varrella niin kuin todettu, että suoraa viimeistelyä ei aamuksi jätetä esimerkiksi. Se on pienestä kiinni. Se on pienestä kiinni. Se on pienestä kiinni, kyllä. Kato, kone on lämmin tai Joo. se on vaan todettu, että se Joo. täytyy olla se rupaviimeistely sitten. Joo. Tai suoraan koitokseen sitten. Joo. Ja toi ei nyt niinku, että sitä ei tavallaan haittaa, että sieltä puuttuu pari terää. Ei haittaa. Niin kuin mä sanoin, niin puoletkin voi puuttua, mutta aina parempi, että mitä vähemmän. Joo. Nyt se menee taas sinne vierinnän alkuun ja nyt tulee se tupla-aikainen viimeistely siihen sitten. Onko siinä nyt, että mikä toi oli nimeltään, missä nuo terät on kiihtyvät? Toi teräpää. Teräpää. Et nyt se teräpään liike on niinku 2 kertaa hitaampi. Vai mistä se aika Joo, tulee? se menee niin 2 kertaa hitaammin. Toi Joo. vieritysnopeus, puhutaan vieritysnopeudesta. Et sama kuin pistä sorviin, vaan pienemmän syötön. Niin, pienellä se just sama. Joo. Just sama. Et tossain ei tavallaan, tuohon pinnassaan ei ole mitään semmoista niinku sorviin tulee tavallaan se syötöstä se kuvio, että tossa ei ole mitään semmoista. Ei, että tää se on just kun tää manklaamalla tehdään, niin tää on niinku tosiaan tämmöstä peiliä vähän. että se on vaan se pienempi syöttö aiheuttaa se, että siinä on vähemmän kaikkia voimia. Joo. Voimia, että sen Joo, takia tulee paremmin. Kyllä. Ja se viimeistely justiin koitoksessa on paremman näköinen. Meillä on vielä yksi osa tässä videossa, ja se on se koitos, mikä äsken mainittiin. Me ollaan jo kuvattu se etukäteen, mutta mennään katsoa, mikä ihme on koitos. No niin, sitten kun se kappale on valmis, niin testataanko joka ikinen kappale? Joo. Eli kaikki kappaleet kokeillaan. Eikö tää vähän niin kuin demoa sitä, miten ne on sit asiakkaalla käytössä? Kyllä, Et juuri katsotaan, näin. että se niin kuin varmasti toimii. Juu, ja asennusmitat laitetaan siihen kylkeen ja kaiverretaan. Mitä tarkoittaa asennusmitat? No tässä Se on on se- näitä mittoja, eli toi pinjoni ja sitten tuo lauta, että missä mitassa se on, niin sitten se vaikuttaa siihen kuvioon, missä se tuo hampaalla on. Joo. Tästä säädetään noita mittoja ja sitten se haetaan sillä, että se on siinä, missä se pyydetään, että se on. Tossa on niinku, että lautasesta, että millaisiin mittoihin ne halutaan. Joo. Sitten kun me pyöritään, siihen tulee vähän niin kuin siihen hampaaseen toi kuvio, sitten me mitataan, että paljon toi on. Että sen pitää olla 80-70 välissä ja 94 ja 6-7 välissä. Että asiakkaalta tulee toi tavallaan, että
se ilmoitetaan, että me halutaan, että ne osuu tässä kohtaa Joo. yhteen. Mites sitten nämä, mitä tänne syötetään, tuleeko noikin asiakkaalta, että No, mitkä ne etäisyydet on vai saako niitä sitten... Vai no voiko on sitä- siinä toleranssit, mutta Toleranssi otetaan, katsotaan piirustuksesta sitten mikä se on. Että toisilla on tiukempi toleranssi sitten. Onko toi sillä, että asiakas voi vaikuttaa noihin, että tästä voi, että te voitte jättää ohjeita, asentakaa se tällä, niin se toimii täydellisesti vai meneekö se sillä No tavallaan sillähän se just menee, että noin mitat, mitkä tässä on, niin niillä ne lähtee niin kun aloittaa sen homman. Niin, että tässä ei ainoastaan tavallaan katsota, että onko nämä varmasti hyvät, vaan myös katsotaan, että miten ne kannattaa suurin piirtein asentaa. Juuri näin, juuri No niin, näin, kyllä, joo. kyllä. Ja ne on nyt jo asennettu siihen, ei tarvi sitä, mutta samalla tavalla vissiin asennetaan kuin tonnekin. Toi pinioni. no joo. Samalla lailla. Samalla lailla. Joo. Mistä se sitten näkee, että mikä kohta tässä osuu ja mikä ei? Tuonne väliin nyt ei hirveästi näe. No siis nyt, jos mä alan pyörittää sitä, niin tästä tähän maaliin tulee se jälki, mistä se ottaa. Niin eka mä pyörittelen sitä vähän aikaa molempiin suuntiin ja sitten mä sammutan sen ja tuun tähän kattoon. Se näkyy ihan selvästi Joo. tossa. Onko tää jotain spesiaalia maalia tähän tarkoitukseen, vai onko joku mikä sattuu sopii hyvin? No siinä on semmoinen, mä en muista sitä sekoitusohjetta siinä, mutta tuntuu olevan ihan semmoinen sopiva. Että ihan öljyyn sekoitetaan sitä pulveria. Joo. pulveria. Onko se joku virallinen hammasrataspulveri vai onko se joku vaan mikä on sattunut sopii? Ei, kyllä se varmaan on virallinen. Joo. Joo. Kyllä se varmaan on virallinen. Noita on joskus hauska. Esimerkiksi 3D-tulostuksessa ennen käytettiin jotain hiuslakkaa. Sen piti olla jotain Okei, tietyn merkkistä okei. hiuslakkaa. Just. Mutta tää on ihan virallinen. No se voi vissiin sitten pistää pyöriin. Joo vaan. Joo. Pitää vaan tulla pois tuolta Joo. alueelta. Tässä on valoverho juu ja tosiaan niin Joo, sinne ei kannata sormia laittaa väliin. Näyttää vähän joltain sellaiselta murskaimelta. joo. Mites onko tässä vauhdilla väliä? No tämmönen on aika hyvä vauhti, Joo. että se Se on niin jäykkä, että siinä ei tule mitään sitä hirveätä dynaamista ilmiöä vaikka. juu ei ja sitten kun tää on näin äänetön vielä, niin silloin Joo. siellä on kaikki. Että välillä saattaa olla joku pieni jälki, niin ihan viistämällä vaan ihan rälläkkäpelillä niin saadaan se hiljaiseksi, jos siellä on jäänyt joku kolhu Joo. jossain matkalla. Niin on se osa sitä tavallaan laatua, että siitä ei tule mitään mekkalaa. sitten Niin, asiakas siellä rupeaa nimenomaan. Jos se kallistumaan kolkuttaa tossa, niin se on vaan Joo. huono asia sitten Joo. loppupäässä. Onks näitä, tehdäänkö näitä ollenkaan, että niissä on suorat hampaat? Onks näitä, On suorahampaisia, joo. Kyllä, sinne rupeaa jälki muodostuu. teekö tää molempiin suuntiin? Juu. Joo, mä käänsin just sitä äsken. Se katsotaan kanssa noissa piirustuksista, että onko yhden vai kahden suunnan käyttö. Ja Joo. niille on kanssa tarkat paikat sitten laitettu, että mennään välillä pakillakin. Joo. Menee kyllä niin samettisesti. Ai Eikä että. sokki, eikä Nyt sokki. siinä näkyy se kuva. Siinä näkyy se, Niin joo, tossa näkyy nyt ei joo. korkeudet on hyvät. Korkeudet on hyvät. Ja sen pitää olla niinku tässä ja tuolla molemmissa rattaissa kohdillaan. Vai onko se sillä, että jos on toisessa kohdillaan, niin se on automaattisesti myös toisessa? No sitten kun saadaan ne korkeudet noilla kallistuspaloilla laitettua, niin sitten ne on molemmissa. Niin jos on uusi työ, niin ne voi olla, että ne on ihan missä sattuu kaikki. Sen takia se väli koitetaan. Sitten tehdään ne korjaukset ja se laitetaan vielä takas koneeseen ja ajetaan lisää ja sitten se otetaan tähän uudestaan ja katsotaan, että onko se sitten hyvä. Paljon siihen jätetään työvaraa silloin niitä viimeistelyä varten. Jos halutaan välissä tsekata, niin kuinka isoista mitoista me tavallaan puhutaan, että jos se on vähän pielessä, niin onko tuossa niinku 5 satkua liikaa ainetta jossain vai 10 vai minkälaisia määriä? Kyllä varmaan voisi olla sitten. Niin. Joo. Ja täällä on tosiaan meillä näitä perinteisiä ohjeita, millä mennään tonne sitten hammastuskoneeseen, että mitä muutetaan. Eli tässä on ihan kuva, että missä se on ja tätähän me ajetaan, niin silloin se katsotaan oikea kätinen ja veto ja pakki. Sieltä tulee meille niin kuin deltat ja nämä taukorjaukset. Et siinä on ihan kaikki ei muista sitä ulkoa, mutta tosta se voi tarkistaa aina. Mä menisin just sanoa, että tästä kun haluaisit siirtää vähän tonne päin ja rupeat miettimään, niin tulee äkkiä pää kipeäksi. Kyllä. Ihan kiva, että on tuolla. Kyllä. Onko tää semmonen tavallaan, että jos tää haluaa niinku ihan täydellisesti osata, niin onko se tärkeää, että sä ymmärrät, että miksi se siirtyy tonne päin vai riittääkö, että sä vaan muistat, että se menee sinne No päin? pikkuhiljaa, mutta kyllä se on aina kuitenkin kannattaa tuplat tsekata tosta, että oliko se varmaan niin. Ja Joo. jos se kallistus palaa, että jos sä laitatkin sen väärin, se menee entistä enemmän juuremmalle, että kyllä se kannattaa aina ajatuksella kokeilla.
Mut näitä nyt on tehty jonkinlainen sarja, onko tää niinku hyvä? Joo. Hyvä, ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Ei, mutta sitten tässä vaan mitalla kattelee, että ne on just hyvät. Ja sitten jos ne on, niin sitten Tämmönen laita vaikka siihen. Laitetaan tohon ja sitten otetaan ne valokuvat. ja sitten tohon toinen. Ja sitten ottaa sitten kuvat noista. Ja se riittää normaaleista, näistä Kawasakeista, niin halutaan, että niistä otetaan minimivälyksellä. Uudet maalataan noin ja laitetaan minimivälys, sitten pyöritetään ja otetaan kuvat. Kuvio vähän muuttuu ja sitten katsotaan vielä, isonnetaan ja pienennetään pinjonin mittaille, että se kuvio menee tonne ja tänne ja otetaan uudet kuvat silläkin, 10 kuvaa yhteensä. Miten tässä säädetään välystä? Tuodaanko näitä vaan tälläin lähemmäksi toisiaan? Se on ihan tosta taulusta vaan, se on niin kuin, tässähän näkee sen ihan koneellisesti sen välyksen, mutta monella koitoskoneella se ihan vaan, niin kuin asiakaskin varmaan se asentaja siellä, niin totta kai se tarkistaa vaikka, tiedätkö vielä, että se on se välys. Ja katsoo siellä varmasti, että vaikka me oltaisiin laitettu ne mitat, niin totta kai sen täytyy kokeilla, että siellä on se välys. Se on aika tärkeä, oleellinen asia. Niin sit hajoaa jotain. Sitten rupeaa hajoaa, juu, kyllä. Hajoako se laakerit vai hammaspyörät ekana? Ei kai meidän hammaspyörät. Laakerit menee. Niin. On tässä enemmän rautaa kuin siinä laakerissa varmaan. No on juu. Minkälaiset toleranssit tässä on? Puhutaanko niin jostain milleistä? 0,34-0,45. No niin se on tälläin välys. Niin. Tämä välys täytyy olla aina. Joo. Ja sitten se kuvio, että missä se on, niin toisella kyljellä se on 80-70 ja toisella 6-7-94. Että on siinä aika iso se alue, missä se saa kuitenkin olla. Se ei ole niin tarkka. Mutta joo, sillä, että se ei ole niinku ihan täällä tai ihan täällä, jos ei sitä pyydetä. Tämä on kuitenkin semmonen, ei nää käytöllisesti katsoen tuolla juuri kuluu, jos se on asiallisesti huollettu, että se pysyy sit tossa koko näin käyttöajan. On. Kyllä. Sen takia se koitos on tosi tärkeä tuossa kohtaa. Että jokainen tosiaan pari koitetaan tässä, että tää on se perinteinen tyyli. Mut se on nyt valmis siinä. Se on valmis siinä. Joo. Ei mitään muuta kuin dokumentit vaan tietokoneelle ja seuraavaa. Joo, mutta nyt ne on niinku otettu jo sinne valmiiksi. No niin, nyt käydään katsoa sitä pehmeä hammastusta. Tässä on sorvilta tulleita aihioita, eli näitä ei ole nyt vielä karkastu. Ja tässä on näitä pinioneita ja tossa on näitä lautasia. Ja täällä on samanlaisia vierintäjyrsin koneita, kun toimissa tehtiin sitä kovahammastusta. Käydään kattoo. No niin, eli siellä tulee nyt sellainen lautanen. Siinä on öljyä. On paljon isomman näköisiä lastuja meinaa. Tuommoista vähän niinku jyrsin koneesta. No niinpä onkin, joo. Mutta ei tästäkään mekkalaa kuulu. On yllättävän hiljainen kone, joo. Joku moottori pyörii aika kovaa, mutta itse työstötapahtuma on tosi hiljainen. Ei ole yhtään sinne hakkaava niinku jyrsin koneessa. Mikäs se on? Sekin on lauta, niin se on vaan vähän eri mallinen. Se on erikoisen näköinen. Tässä näkyy hienosti, tää on niinku, ei ole vielä paljon poistettu materiaalia. Ei. Se on enemmän toinen sorvattu aihio kuin valmis hammaspyörä. Niin kovin pienet on vielä noin vakoset. Joo. Aika paljon isompaa lastua. Ohutta tääkin, ei tää varmaan, en tiedä paljon olisi ehkä. Paljonkohan tosta lähtee kerralla, joku 510. Miksi tässä tarviiko käyttää tota öljyä? Sitten poistaa niin paljon enemmän materiaalia, että se on varmaan vähän niin kuin jäähdytyksenä. Noin parin tunnin homma tommosen rouhiminen, että kyllä sekin niin kuin aikaa ottaa, vaikka mennään vähän isommalla lastulla, mutta on sitä materiaaliakin todella paljon enemmän. Tässä ei tarvi olla vahtimassa kenenkään koko ajan. Joo, nämä koneet teki tämän niin kuin aina uuden lastunoton niin kuin itsestään, että siinä ei tarvitse käydä itse veivaan sitä sisään ja ulos, vaan se menee automaattisesti. Kun se laittaa vaan pyöriä oikeilla arvoilla, niin sitten se menee sen muutaman tunnin itsellään ja sitten se on valmis karkasta. Joo, mä siinä aluksi mietin, että tuleeko musta sellainen selkeä kuva tästä, että mä en niin kuin ymmärrän täysin mitä tässä tapahtuu. Niin mä ymmärrän tosi paljon enemmän, mutta en mä ihan kaikkea edelleenkään. Että kyllä se melkein tarvitsee, että tekisi nuo asetukset tossa. Tuus tekee sen asetuksen tänne, Joo. niin Se olisi kyllä siitä se mielenkiintoista. lähtee. Niin. Mikä pistetään, että montako katselua tai jos tulee 5000 tykkäystä, niin me tehdään täyspitkä video siitä, miten asetukset tehdään. Joo. No niin. Se on. Voidaanko me sitoutua Sopii. tähän?
No niin. Sopii. Sitoudutaan tähän. Joo. Mutta mua kyllä rupesi aidosti kiinnostaa tää homma. Tää on tämmöistä kivan mekaanista ja aika rauhallista. Eikö tää on sillä lailla tavallaan, niin on tässä tiettyä lunkiutta tässä hommassa. Tää ei ole semmoista hektistä säntäilyä. Näin on. Joo, sehän tässä hyvä on justiin. Joo. Eikä, Monenlaista vaihetta on. joo. Eikä tarvii hirveästi olla tietokoneen kanssa eikä koodailla ja laittaa Niin, numeroita. joo, ei koodailla ei tarvi, mutta valokuvia tonne ja Joo. muita. Ja jos tämmönen homma kiinnostaa tai ne tappikonehommat kiinnostaa, niin atagears.fi, kuvauksessa on linkki. Sinne rohkeasti katsoa lisää tietoa, jos työpaikka kiinnostaisi tällä alalla. Ja tosiaan ei tarvii ymmärtää tästä sen enempää kuin mäkään ymmärrän. Jos peruskoneistamisen perusteet on hanskassa, niin täällä oppii sitten loput. Mut joo, tää oli tässä. Kiitoksia. Kiitoksia. Me nähdään sitten uudelleen, kun mä tuun tekemään sen tällin tähän, tehdään No se niin. 3 tunnin video. Hyvä, hyvä. Otetaan kevyempi kamera, että Otto jaksaa 3 tuntia kuvata. Tai pistää se ehkä kolmijalalle ja me ollaan täällä ihan keskenään. Ehkä. Joo. Joo. Ei muuta kuin moro. Kiitos, morjes!